Nyt on maanantai-ilta ja kello on 15:08 ja just tulin kotiin valtuustokokouksesta. Kerrankin meillä oli semmoinen lyhyt kokous, että kuudelta aloiteltiin ja 7:30 jo päätettiin. Nyt joskus on ollut kyselyjä siitä, että miten valtuustossa ei paljon keskustella asioista, niin mun mielestä itse asiassa siihen nähden niistä keskustellaan hyvinkin paljon, että nämä asiat on kuitenkin aika pitkälti taputeltu ja siinä vaiheessa, kun ne valtuustoon tulee. Eli tuosta asialistalle tulevat asiat on yleensä käyty ensin, ne on keskusteltu siellä lautakunnissa, asiantuntijalautakunnissa, sitten monesti kaupunginhallituksessa ja vielä sitten monet puolueet niin keskustelee niistä vielä paikallisyhdistyksen omissa kokouksissa näistä asialistoista ja sitten vielä ryhmäkokouksissa just ennen tätä valtuustokokousta ja parhaimmillaan vielä nämä ryhmät sitten keskenäänkin vielä neuvottelee etukäteen niistä asialistasta. Eli siinä mielessä tämmöinen 1,5 tuntia kokousaikaa on itse asiassa olisi aika tavoitteellinen, että joskus nämä tuntuu, että ne venähtää siihen 4 tuntiin ja silloin siinä kyllä puhutaan jo aika paljon siitä asian vierestäkin. Valtuustokokouksen lisäksi nyt tällä viikolla ei ole mitään semmoisia toditapahtumia ollut tai muuta, mikä onkin ollut ihan hyvä, koska täällä on tämmöistä aika sateista ilmaa ollut nytten. Eli sitten kampanjan puolelta niin mennyt taas soitellessa ja ihmisiä nähdessä ja vähän mietitty varainhankintastrategiaa, mutta siitä en paljasta vielä sen enempää.